hän ilmestyy, kun et lainkansa arvaa. Ratsuna hällä on tornado. Hän taas liekallaan Merlin pöytääsi valtaa. Tuo Z on Merlinen Zorro. Zorro, Zorro, hän aina köyhiä auttaa. Zorro, Zorro, taas oikeus jälleen voittaa. Zorro, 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 Zorro. Nyt saat kuulla kertomuksen meksikolaisesta tarujen sankarista nimeltään Zorro. Voit itse seurata sitä kirjastasi. Sinun on aika kääntää lehteä, kun kuulet tämän äänen. Ja nyt aloitamme. Espanjalaiset saapuivat Meksikoon noin 450 vuotta sitten. Maija-kansan ja Aztekien asuttama maa valloitettiin, ja siitä tehtiin espanjalaisten siirtomaavallan keskus Amerikkaan. Kaliforniaan rakennettiin pian myös tukikohtia, jotka toivat tuonkin kaukaisen maankolkan espanjalaisten valloittajien hallintaan. Viime vuosisadan puolivälissä monet siirtokunnat nousivat kapinaan ja Meksiko julistautui itsenäiseksi valtioksi vuonna 1821. Ensimmäiset 10 vuotta olivat vaikeata aikaa uudelle Meksikon valtiolle. Oli sisällissotia ja kapinoita. Kalifornian syrjäseuduilla oli erityisen vaikeaa pitää järjestystä yllä. Virkamiehet olivat epärehellisiä ja rikkaat elivät köyhien ihmisten kustannuksella. Ja koska hallintokaupunki Monterrey sijaitsi hyvin kaukana, rikollisten ja pahantekijöiden ei tarvinnut pelätä rangaistusta. Haciendoilla, suurilla maatiloilla asuvia maatyöläisiä lukuun ottamatta, kansa asui pääasiassa pienissä kylissä lähetysasemien ympärillä, muun muassa San Diegossa, Santa Barbarassa ja Los Angelesissa. Viimeksi mainitussa kylässä oleskeli myös kuvernööri, tuo julma ja vihattu komendantti Monasterio, joka keräsi kovalla kädellä veroja kansalta ja pani rahat suoraan omaan taskuunsa. Jokainen, joka ei kyennyt maksamaan, heitettiin vankilaan. Tuolta ajalta ovat peräisin lukuisat jännittävät tarinat salaperäisestä mustiin pukeutuneesta koston enkelistä, miehestä, joka oli antanut itselleen nimen Zorro. Hänellä oli aina musta naavio kasvoillaan. Zorro ilmestyi esiin siellä, missä sotilaat ja virkamiehet häntä vähiten odottivat. Ja vaikka hän olikin rikkaan tilanomistajan sukua, hän auttoi aina köyhiä ja sorrettuja. Edeltäjänsä Robin Hoodin tavoin hän ojensi auttavan kätensä myös turvattomille naisille. Los Angelesin lähellä asui myös aatelissukua oleva espanjalainen tilanomistaja nimeltään Don Alejandro de la Vega. Hän oli oikeudenmukainen ja kunniallinen mies, joka oli pannut merkille kuvernöörin julman tavan hallita alamaisiaan. Jos hän olisi ollut nuorempi, hän olisi mielellään noussut johtamaan kapinaa julmaa monasteriota vastaan, mutta hän tiesi tarkalleen, että se vaatisi nuorempia voimia. Olen jo liian vanha sellaiseen, mutta meidän on noustava kapinaan. Olet varmaan samaa mieltä kanssani, Diego. Rakas isäni, sinähän tiedät, että vihaan taistelua. En ole mikään toiminnan mies. Sen sijaan pidän kirjoista. Olen elänyt siinä toivossa, että oma poikani voisi vastata perheemme kunniasta ja kansan oikeuksista. Mutta näin ei siis käynytkään. Hyvä on, poikani. Sitten minun on itse tehtävä se, mikä täytyy tehdä. Tuskin isä oli mennyt ovesta ulos, kun Don Diego kutsui luokseen monivuotisen uskollisen palvelijansa Bernardon. He katselivat kasvavalla levottomuudella, kuinka vanha Don Alejandro lähti ratsastamaan kylää kohti. Voi kuinka vihaankaan sitä, että minun täytyy uskotella isälle olevani laiska pelkuri. Mutta niin kauan kuin hän luulee, että olen vain runoilija ja uneksija, hänellä ei ole vaaraa, kun toteutan suunnitelmani. Ja nyt, Zorro, kettu astuu esiin. Bernardo, joka oli mykkä, nyökkäsi myöntävästi. Olen nimittäin varma, että isä haastaa komendanttiin kaksin taisteluun.
ja sen taistelun hän varmasti häviää. Minun täytyy ehtiä ennen häntä. Bernardo lähti noutamaan mustaa pukua ja viittaa, jotka olivat valmiina maanalaisessa kammiossa. Älä unohda mustaa naamiota ja hattua. Joka kerran on nähnyt minut näissä varusteissa, muistaa minut ikuisesti. Bernardo palasi mustat vaatteet sekä terävä miekka mukanaan. Säilän näkeminen olisi varmaan kaikkein suurin yllätys Diegon vanhalle isälle. Nyt olen valmis, Bernardo. Rinna hakemaan Tornado salaisesta tallistaan. Nyt saat näyttää, kuinka hyvä hevonen olet, Tornado. Meillä ei ole sekuntiakaan aikaa hukattavana. Don Diego oli lähempänä totuutta kuin aavistikaan. Kiihtynyt ja epätoivoinen Don Alejandro oli sillä aikaa ratsastanut suoraan Los Angelesin varuskuntaan ja tunkeutunut komendantin esikuntaan miekka kädessä. Vanha kunnianmies halusi olla suora ja rehellinen toimissaan. Mutta viekas komendantti oli valmis kaikenlaisiin tilanteisiin. Heittäkää äijä tyrmään! Mutta sotilaat ehtivät vasta paljastaa miekkansa, kun huoneen ovi lensi auki ja mustapukuinen hahmo syöksyi sisään. Vapauttakaa Don Alejandro! Kuka tuo variksen pelätin on? Nimeni on Zorro, hyvä komendantti. Ja käsken teitä vapauttamaan Don Alejandro! Mitä? Mistä tuo kuvatus ilmestyi? Ottakaa se kiinni elävänä! Mutta mustapukuinen hahmo taltutti hämmästyneet sotilaat muutamalla salaman nopealla miekan sivalluksella ja viilsi terällä 3 syvää jälkeä. Suuren Z-kirjaimen komendantin kirjoituspöytään. Ja ennen kuin kukaan ehti hievahtaakaan, hän ja Don Alejandro olivat Tornadon selässä ratsastamassa takaisin maatilalle. Haluan kiittää sinua, Zorro, vaikka en tunne sinua. Minun täytyy tunnustaa, etten ole pitkään aikaan nähnyt sellaista miekan käyttöä kuin hetki sitten. Tapaammeko uudestaan? Siitä olen varma, ellei komendantti sitten yllättäen muutu aivan toiseksi ihmiseksi. Siitä ei tietenkään ollut pelkoa. Monasterio toimi kuten ennenkin, ja nyt myöskin varakkaat ihmiset saivat veronkiskojat vieraikseen. Kaikki tiesivät seuraukset, jos eivät kyenneet maksamaan. Mutta roistomaisen komendantin toimet olivat käyneet hankalammiksi. Mustapukuinen ratsastaja ilmestyi tuon tuostakin paikalle ja häiritsi rahastusta. Hän otti maksetut verot takaisin ja vapautti vangit. Monasterio lupasi suuren palkkion sille, joka vangitsisi tai ilmiantaisi Zorron, mutta tuloksetta. Komendantti ei kuitenkaan ollut tyhmä mies. Kun hän huomasi, ettei voinut saada Zorroa kiinni tavallisilla keinoilla, hän vaihtoi taktiikkaa. Hän ilmoitti haluavansa tehdä rauhan tuntemattoman kostajan kanssa ja kutsui Zorron kahdenkeskiseen neuvotteluun kylän lähellä sijaitsevaan metsikköön. Mutta Zorro ei antanut hämätä itseään, vaan piti hevosensa koko ajan vierellään. Pidän tätä loukkauksena, komendantti Monasterio. Te siis todella luulette, että lankea on näin helppoon ansaan. Muistakaa aina, että olette tekemisissä Zorron, ketun kanssa. Kerron vielä kohtamme toisemme kasvoista kasvoihin. Ja silloin eivät miehenne lymyile selkänne takana. Monasterio kiehui raivosta. Seuratkaa häntä! Ottakaa hänet kiinni! Sotilaat kannustivat hevosiaan äärimmilleen, mutta Tornado säilytti helposti etumatkansa. Kun Zorro oli varma, ettei kukaan nähnyt häntä, hän heilautti itsensä polun yli ojentuvalle puunoksalle. Jatka eteenpäin, Tornado! Houkuttele heidät peräsi laukkaamalla niiden edessä! Zorro kiipesi vähän ylemmäksi ja piiloutui lehdistön suojaan. Koko sotilasjoukko karautti hänen alitseen puun ohi. Monasterio itse ratsasti miellyttävämpää laukkaa vähän taaempana. Samassa komendantti kuuli nahkaisen lasson suhahduksen. Se kietoutui hänen rintansa ja käsivarsiensa ympärille ja nosti hänet satulasta. Selvittelijä ei pidä koskaan odottaa liian kauan.
Arvoisa herra komendantti, minä pidän parhaana myös luotettavien todistajien läsnäoloa. He lähtivät ratsastamaan lähimpää kylää kohti. Raivoava monasteeri oli sidottu poikittain oman hevosensa satulaan. Uutinen tapahtuneesta levisi talosta taloon kulovalkean tavoin. Ja pian olivat kaikki kynnelle kykenevät kokoontuneet kylän torille. Ystävät! Tämä roisto on kiusannut teitä kauan, mutta nyt se loppuu. Annan hänelle kuitenkin viimeisen mahdollisuuden ja haastan hänet kaksin taisteluun tässä teidän edessänne. Ovela hymy komendantin kasvoilla paljasti, että hän luuli olevansa parempi miekkailija kuin Zorro. Kamppailusta tulikin kova ja tasaväkinen. Jännitys laukesi vasta silloin villiin juhlintaan, kun mustaviittainen iski salaman nopealla sivalluksella viekan vihatun komendantin kädestä. Mutta vain vanhimmat kyläläiset nyökkäsivät hyväksyvästi, kun Zorro lähetti monasterion tyrmään sen sijaan, että olisi surmannut hänet. Aikaisin seuraavana aamuna Don Alejandro tuli poikansa Diegon luo, joka istui kirjastossa tutulla paikallaan, runokirja kädessään. Oletko kuullut, Diego? Ystävämme Zorro on kukistanut sen tyrannin. Monasterio viedään Monterin sotaoikeuden eteen. Olen uteliaampi kuin koskaan tietämään, kuka piilottelee mustan naamion takana. Sinun täytyy olla kärsivällinen, isä. Saat sen ehkä joskus selville. Näyttämättä kiinnostustaan moista arvoitusta kohtaan, Diego jatkoi lukemistaan. Mutta huolettoman ilmeensä takana hän tuumi aivan muita asioita kuin runonsäkeitä. Hän nimittäin pohdiskeli tilannetta hiljaa mielessään ja tiesi, että elleivät viranomaiset olleet muuttuneet kovinkaan paljon sitten viime tapahtumien, niin monasteerio vaihdettaisiin toiseen ahneeseen veronkiskojaan. Näin ollen saattaisi kestää hyvinkin kauan, ennen kuin Don Alejandro saisi tietää, kuka Zorro oli. Tähän päättyy kertomuksemme Zorrosta. Kalifornian Robin Hood jatkoi taisteluaan oikeuden puolesta. Ja ehkäpä kerromme joskus hänestä lisää. Jos käännät kasetin, saat kuulla koko seikkailun uudestaan, eikä sinun tarvitse kelata nauhaa takaisin.